morjens, se olisi uuden videon aika. Täällä ollaan taas matkalla kotipoluille eli Sipoon korpeen. Ja tämän päivän teemana olisi jonkunnäköinen testijuoksu. No kaikki kevään ja alkukesän juoksutapahtumat on peruttu, niin ollut jo jonkun aikaa mielessä, että voisi pikkasen testata itteensä ja käydä tekemään jonkun ehkä vähän pidemmän lenkin ainakin ajallisesti. Ei ole mitään kilometritavoitetta, ei ole mitään aikatavoitetta tänään. Otin ihan vapaa päivän tätä varten, että saa mennä just niin pitkään ja just niin rauhassa kuin itse haluaa. Mä ajelen tuohon lähtöpaikalle ja laittelen varusteet valmiiksi, niin palataan kohta. No niin, varusteet puottu ja pelipaikoille päästy. Aurinko paistaa ja linnut laulaa ja ei täällä ainakaan ruuhkaa. Niin, ei mitään. Lähdetään jolkottelemaan. Ihan kiva startti, kun ensimmäisen 500 metrin jälkeen lensi joku ötökkä kurkkuun. Siitä asti yskinyt, niin melkein oksennus tulee. Otin just tämmösen bloksi, jos se vähän auttaa. Todella ärsyttävää. Mä käyn joskus suu auki. Ainakaan kesällä. Tää on muuten Jeesus. Ei tunnu enää kurkus ollenkaan. Pikkasen mukavempi juosta. 5 kilometriä takana. Pikkuhiljaa alkaa kroppakin heräilemaan tähän touhuun. Homma alkaa tuntua mukavammalta. Muutenkin yrittänyt ottaa ihan älyttömän rauhallisen startin, kun tarkoitus olisi tosiaan mennä aika pitkään tänään. Jos on ajatuksissa juosta pitkään pitkin polkuin, niin jos 6 kilometrin kohdalla, niin kannattaa ehdottomasti upottaa tennarit tommoseen mutavilliin. Jotenkin siellä lisää mukavuutta tää homma. Ai ai. Tänään koitetaan vähän säästellä energiaa ja voimia. Ois tarkoitus malttaa mennä kaikki vähäkään isommat ylämäät, niin ihan vaan suht rauhassa kävellen. Niin pysyy ehkä sykkeetkin vähän alempana ja jaksaa taivaltaa pidempään. On täällä vaan nätti mennä. Tosi siisti keli, aurinko paistaa. Linnut laulelee ja ei näy ketään missään. Saa aika rauhassa olla. Aivan huippu. Kymmenen kilometriä täynnä ja hyvin menee. Edelleen mennyt hyvin maltillista vauhtia. Mulla keskivauhti on sellainen 7.30. Päiväretki on edennyt semmoisen 15 kilometrin kohdalle ja edelleen keskivauhti semmoinen rauhallinen 7.30. Tosiaan just tuli 15 kilsaa täyteen ja kello alkaa olla 10, niin mä söin aamupuuron tuossa 7 aikaa ja siitä tosiaan 3 tuntia, niin mä ajattelin, että nyt voisi olla hyvä hetki napata vähän tuhdimpaa energiaa koneeseen. Se on ikään kuin lounastauko, mutta matka jatkuu samalla.
ja näin retkikuntamme on, yhden hengen retkikuntamme on saapunut 20 kilometrin grooviin. Edelleen fiilis ihan hyvä, energiaa on, ei mitään ongelmia. Äskeisen lähes päättymättömän mäen jälkeen niin mittari on kertynyt jo 350 nousumetriä. Mun mielestä ihan hyvin. 21 kilsaa ja 3,5 nousumetriä. Jännä nähdä paljon niitä tänään kertyykään. Ja edelleen niin on mennyt noin mäet kävelle. Siinä säästää niin paljon voimia, kun ei mulla ole mihinkään kiire täällä. Tässä on ihan ehdottomasti niin yksi Sipoonkorven hienoimpia paikkoja. On nätti, ai vitsi. Pitkospuuta, auringonpaiste ja järvimaisema. Kyllä kelpaa. Tuli just 25 kilsaa täyteen ja oli niin siisti oloinen mesta, niin ajattelin pysähtyä hetkeksi ja vähän nautiskella jotain evästä tässä. Sen jälkeen niin matka jatkuu taas. Yhdeksän kilsaa mittarissa. Nyt meinaa olla ensimmäinen vähän rankempi hetki. Tuntuu, että ei meinaa olla oikein voimia. Vaikka on tässä mun mielestä syönytkin ihan hyvin, mutta on tässä tietysti tullut juostuukin jo tuntitolkulla. Mutta kokeillaan seuraavaksi nostin voimaa, jos se vaikka vähän auttaisi jatkamaan. 30 kilometriä täynnä. Hengissä ollaan, ehkä vähän energiat parantunut ja sitä vaan kävin tässä hölkätessä miettimään, että mä oon tosiaan 30 kilometriä takana. Ja kun mä tästä laskeskelen, että paljon tästä on väkisinkin vielä lähtöpisteeseen, niin siitä voidaan vetää semmonen 1+1 laskutoimenpide, että tästä tulee aika pitkä lenkki. Tees mitä, mennään maltilla ja koitetaan nauttia. Toivottavasti vaan vesi riittää. Me ollaan, että joudun tekemään jonkun ylimääräisen koukujohki, että pääsen tankkaan vettä. Ja siitähän tulee vielä lisää kilometrejä. Tälleen yli 30 kilsaa, kun on jo juossut, niin se on jännä, mitä alkaa huomaa, että ei meinaa jalka nousta enää pienimpinkien juurien tai kantojen yli, vaan kompastelee ihan älyttömän herkästi. Saa kyllä tarkkaan katsoa askeleet. Vaikkei tietyllä tapaa tunnu, että olisi mitenkään ihan järjettömän väsynyt, mutta kyllä sen vaan sit muista jutuista meinaa huomata. Olin 33 kilsaa takana ja otin riskiä ja
En lähtenyt enää Kuusjärvelle tankkaa vesivarastoa. Siitä olisi tullut joku varmaan 7 kilometrin koukku, niin mä en ole ihan varma. Paljon tästä nytkin on vielä takaisin, niin. Mutta 7 kilsaa siihen lisää, niin mä luulen, että se olisi ollut vähän liikaa. Kilsaa täynnä ja jotenkin tuntuu, että energiat on jopa parantunut tuossa. Se on jännä, miten ne vaihtelee tuota. Vaikka koko ajan juon estettä ja tankkaa, niin silti me enää tuota, välillä ollaan niitä notkahduksia. Kiva juoda, kun ei ole ihan varma paljon tässä matkaa edellä. Joka kerta kun imasee tuossa letkusta, niin miettii, että onkohan tää vielä viimeinen, tuleekohan tää vielä. Ja ehkä tästä selvitään. Onkaan energiat kello ei loppu, mun toisiksi viimeinen blokki menossa tässä justiin. Mutta tota, ei tässä älyttömästi pitäisi olla enää matkaa, muutama kilsa. Nelkyt kilsaa tuli just hetkiset täyteen. Alkaa olla aika puhki, mutta tota, jos ihan hetken vielä, sen jälkeen sitä olisi perillä. Oi oi, niin kuin näkyy. Nelkyt yksi kilsaa ihan just täynnä. Ja tota, alkoi pyöriä mielessä semmonen luku kuin 42,2, niin kai se on pakko nyt sitten tempastaa se, kun se on näin lähellä. Ei ollut kyllä mitenkään suunniteltu. Sen verran juoksen ja toi ihan sama missä on, niin kävelen loppumatka autolle. Se on siinä. 42,2 kilsaa. Elämäni ensimmäinen maraton. Vieläpä poluilla. Rauhas mentiin, mikä oli fiksu. Aikaa taisi mennä joku 5,5 tuntia. Ja nousumetrejäkin tuli reippaasti yli 600. Ai vitsi, mikä fiilis. Ihan mieletön. On kyllä ihan uskomaton juttu. Juosta maraton tollaisessa maastossa. Ottaa huomioon, että lähtökohta oli se, että mä vielä tota jokunen vuosi sitten niin jaksoin juosta yhden lyhtypylvään väli. Sen jälkeen oli pakko kävellä. Iso juttu. Täällä on jo perinteiseksi muodostuneet palauttavat nautiskeltuja. Hetki kokoiltu itteensä. Olihan tota yllättävän tunteikas hetki toi. Mutta tota, ihmekky tuo toisaalta. Ihan älytön saavutus ja tavoite itselle. Nyt pitää hetki sulatella tätä ja kai se pitää sitten seuraavaksi jossain kohtaa niin liittyä sinne himottujen ultrajuoksijoiden joukkoon ja nykästä joku vielä pidempi, mutta tota, sen aikaa sitten joskus myöhemmin. Mut hei, toivottavasti dikkasitte videosta. Tää oli tällainen reissu. Pistäkää kanavaa tilaukseen, peukkuu ylös, kommentoikaa. Hyviä lenkkejä, treenejä. Nauttikaa, uskokaa itteenne. Hyvä siitä tulee. Ciao.